Ja morjesta vaan kaikille ja tarkoitan teille uutta pyrötä tässä videossa pelätelle kerran FIFA 22. Ja jälleen kerran tullaan avaamaan Food Champions-palkinnot ja Bundesliga Food Champions-palkinnot tällä viikolla. Ja ennen kuin me mennään, yksi vielä luovuttama yksi matsi, niin mun on pakko sanoa, että tää on ollut liian tiukka tää, mulla jäi kahdesta matsista, mulla oli kaksi matsia, mulla oli pakko voittaa se äsken ja hirveen hikistä tää pelaaminen tällä viikolla. Vielä hikisempää kuin viime viikolla. 0 voittoa annettiin mulle. Ja muutenkin tää on ollut todella niinku hikistä. Oikeesti todella hikistä. Mä en tiedä miten mun niinku... En tiedä. Mä tänään pelasin joku... No mä voitin playoffeista niinku putkeen niillä matseja. Eli 24 matsia pelasin tänään yhteensä. Paitsi oikeastaan tätä mä en pelannut, koska mä oon tää voittanut tässä. No niin, ja siitä sitten tosta noin. Kaverille annetaan voitto ja me liivataan tästä matsista nyt sitten ja saadaan kerättyä ne rankki 5 palkinnot. Tosi hikistä, mä en sitten miten mä selvisin tänne asti, mut joo. Ja mä en muistaakseni olla vielä, mä katson striimissä eilen, mutta se striimi kesti joku 20 minuuttia, niin se kesti niin vähän aikaa, että mä en siinä kai moni nähnyt sitä, mä myös laitan yksityiseksi, kun se oli niin tylsä. Mutta mennään katsomaan, ennen kuin mennään avaamaan nämä player pickit, niin mitä siellä Bundesliga totsessa oikein on. Mä kyllä tiedän sen, mutta jää niille, jotka ei tosiaan niitä tiedä, mitä siellä oikein on. Siellä näkyy ne 3, Nkunku 96, Lewandowski. Ja ehkä kaikista kallein musta tuntuu on tällä viikolla toi Bellingham, koska kaikki statsit on yli 90 ja se on aivan mieletön. Ndicka menis täydellisesti tiimiin. Ja niin Ndicka menis. Kyllä se Bellinghamkin menis. Linkkaas Henderson ja näin. YMS. Aika moni oikeastaan kyllä menis. Esimerkiksi LV, että onko täällä yhtään... No on tässä on Kostic, mutta se on vähän silleen, en tiedä onko niin hyvä. Nkunkun ottaisin mielellään, se menisi täydellisesti tiimiin. Bellingham menisi totta kai. Jos ei meni, tai onko ei menisi ehkä niin hyvin, mutta jos mä tuon saan, niin kyllä mä pakko pistää se tiimi. Haaland, en tiedä, varmaan pistäisin sen vaan SPC-hen. Ja Neueri sama homma. Ja Kimmich varmaan. Se ei ole... En tiedä, ei yhtään mitään hajua. Fritz on näyttää myöskin kovalta kortilta. Ja muutenkin kovan näköinen kyllä. Ndickan ehkä ottaisi jopa mieluiten, koska ennen kuin mennään avaamaan, niin katsotaan squadista. Että Ndicka menisi tänne niin kuin tälleen päin, jos tehtäisiin näin. Tästä ja Ndicka. Onko tämä Ndicka kyllä parempi kuin... No en tiedä, ottaisinko oikeastaan. En tiedä oikeastaan, nyt loppujen lopuksi kun mietti. Mutta joo, ihan sama, en mietä tarkemmin. En mä niinku oo sanonut näistä erikoista näistä player pickeistä, niin en usko, että tänäänkään tulee. Mut lähdetään avaamaan ja katsotaan, mitä täältä oikein tulee. Sit tottakai peruspaketit. Okei. Okay. Mä en tiedä, mikä näistä olisi fiksunta. Mä nyt katon Footbinista noitten hinnat. Okei, okay, ja tosiaan Frimpong on vähän kalliimpi, otetaan Frimpongi vaan siitä. Joo, ja sitten seuraava. Toikin on aika halpa biisi toi Frimpongikin. Ja... No okei, okay, no Müller. Joo, Müller on kyllä todella hyvä näköinen kortti. Paljon se maksaa? Paljon Mülleri maksaa? No, okei, okay. Siis nämä hinnat on kyllä hämmentävät. 90 tonnia. Kaikki statsit eli 90. Hyvä niinku pelipaikka, high work rateit. Hyvä stamina, 99 stamina, heading accuracy 99. Balanssi hyvä. Mikä tässä tekee halvan? Mä en ymmärrä, ehkä body type Müllerillä on huono body type, en mä tiedä. No joo, ei nyt tarvita liikaa sitä miettiä, mutta... Joo, Mülleri sieltä ja sitten vielä nämä kaksi pakettia. Mä toisin, näistä tulisi nyt joku totsi. Ja eikö toi EFL-totsit on vielä ja sitten sunnuntaina varmaan taas tulee uusi totsi, ehkä. Mun pakettuuri on ollut kyllä tosi huono kauan aikaa jo, nää totsien aikaa. Ainakin kun valliikatotsit alkoi, niin mun tuuri huono, niin paljon. Ja esimerkiksi kun mä avasin ne 84x25 ja 82x25 ja 83x25, niin niistä kaikista tuli 0 totsia, tietääkseni. Niin ei olekaan hyvä tuuri kyllä. Ei oo. Ja... Saadaan 25 tonnin paketista. David Silva, 85. David Silva, 85. Vielä kerran. David Silva. No, okei. Okay. Mikä tää on ees? Kortti tää Domestic Man of the Match. Mä mietinkin, kun tää näyttää ihan niinku perus Man of the Matchilta. Mutta epäilin kyllä, että maksaa enemmän kuin toi Quixel hinta. Voidaan katsoa. Joo, ei, koska niin, se on se niinku discard, tai se toi minimi on toi, mikä siellä myynti, joten ei se myy mitään. Ja joo, no, saatiin 9 tonnia. Uhuu. Domestic Man of the Match. Eli siis, eikö Domestic Man of the Match tarkoita siitä, että se on niinku maajoukkue? Tietääkseni joo.
En ihan 100% varma, mutta tietääkseni, jos mä nyt oikein käsittänyt. Ja tota, täällä ei kai oo mitään SBC:itä, mitä mä oisin missannu. Okei. Tots Flash Silence 6. Kaikki muuta mä en oo tehnyt, mutta paitsi ekaan ja tän. Ja tässä näkää saa 50 000 kolikon paketti, joten kyllä tää on pakko tehdä. Kyllä tää on pakko tehdä tässä videossa, että mä käyn nopein tekemässä tän. Ja nähdään sitten tän paketin parissa. Joo, tosta mä oon kyllä aika tyytyväinen. Mä sain perfect linkkejä tonne ja tossa oli varmaan just juttu, että piti laittaa aivan perhaisesti perfect link pelaajaa, niin saatiin toi tehtyä nyt ja saadaan 50 000 kolikon pakettia. No, täällä on nyt sellaisen guaranteed, mutta en mä usko, että täältä kuitenkaan tulee yhtään mitään. Varmaan huonompaa kuin äsken. Sperkkii taului, 50 000 paketista, 125 000 paketista, ja täältä tuli oikeesti vielä huonompi kuin äskeisessä. Eikö tuliko? Joo, tuli mun mielestä. Ai. Näin monta antreina pulia, varmasti okei. Hyvä. Hyvä. No, siinä taitaa olla kaikki ihan vaan sen takia, koska en mä avannut kyllä mitään paketteja, kun mä oon tyhjätä mun klubi jo vähän aikaa sitten. Et joo, täältä saadaan pelaajia. Näkää tässä joku tämmönen Bundesliga Half. Mutta tää on surkee. Miks haluaisi käyttää 55 000 tohon pakettiin? Mä en umara. Tää on vähän kyllä. Turha SBC. Ei SBC vaan se paketti muuten vaan. Onko täällä mitään objektiivista, mitä mä oon missannu? Käydään tsekkaamassa ja play online, Tots Vlog. Täältä saatiin joku Tots Vlogista. No, Electro Plays paketti. Joo, no tällä viikolla ei tullut mitään käytettävää totsia myös player pikeistä harmillisesti, koska olisi kyllä halunnut. Siellä on niin paljon nyt hyviä, totta kai. Paljon on hyviä, ja joo. Tosta no klubiin kaikki tosta, ja tänä iltana ehkä tulee striimiä, katsotaan sitä sitten, että miten jaksaa ja mitä tulee tän illan kontentiksi. Ei varmaan paljon, koska lauantai on yleensä se tunnetuin huono kontenttipäivä. Melkein aina ollut. Mutta täällä on tosiaan, siellä on, kun niin mä oon muuten eilen tehnyt videota, joten jos joku ei tiedä, missä mä sain Bruno Fernandesin, niin se tuli eilen kasina plus clear pickistä. Mä tein sitä videon, mutta mä vaatin, että en mä jakso. Joten joo. No, sieltä saatais tää Mülleri. Mülleri kyllä menee joskin vaiheessa SPC-hen. Sitten kun joskin vaiheessa vaikka tulee se Guaranteed Bundesliga Tots-pelaaja. Mä en muuten tiedä, mikä on seuraava tommonen se sivu Tots-juttu. Se toinen Totsi, se huonompi Totsi. Jos joku tietää, niin kommentoikaa alas. Se kai tulee vasta sunnuntaina. Joo. Yksi päivä 3 tuntia. Näin se just on. Ja totta, kommentoikaa alas, jos ootte jo ehtinyt pelaamaan Foot Championsin, niin kommentoikaa alas, mitä te saitte sieltä. Mikä on teidän paras nosto? Ootteko saaneet vielä Bundesliga Totsia? Ja jos ootte saaneet, niin kuinka monta? Ja mikä on teidän paras Bundesliga Tots nosto? Ja totta, kommentoikaa tämän videon alas, että Tots NKunku, koska NKunku on yksi iso meemi, sanon niin monta erikoiskorttia, niin kommentoikaa sellas, että saan tietää, että kuinka moni katsoi tänne asti. Mutta mä lopetan tämän videon nyt tähän, eli kiitos kun tämän videon, muistakaa paitsi tykkää, sitä tätä kommentoida. Ei muuta, nää seuraavan videon parissa, moikka, moi!